Everybody want to be a bodybuilder, but nobody want to lift no heavy ass weight. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Rolling like a pit stop. Yeah. Miten tämä kaikki taas tapahtui niin hemmetin nopeasti? Äsken oli kauheat seksihelteet, ihana kesä. Nyt ollaan jo siinä tilanteessa, kun pitää vetää vähän rotsia päälle ja pipo päähän. Mutta yksi juttu on, missä minä en luovu. Sortsit ei lähde ennen tammikuuta jalasta. Kyllä näin. Katsokohan mitä mun prätkälle kävi. Ajattelin kokeilla, miten nopeasti ajaa Porvosta Pitäjänmäelle. Katteet repes kesken ajo. Toisella puolella on. Toisella puolella ei ole. PTV Gym. The original. Mutta mikä se ihme hardcore-dietti? No se on semmonen homma, että nyt tehdään tämmönen 4 viikon projekti, kuinka paljon on mahdollista polttaa rasvaa ja tiivistyä 1 kuukauden aikana. Minkä takia näin? Viimeiset puoli vuotta on ollut vähän enemmän ja vähemmän tosista tekemistä. Tossa oli tuo voimakausi, mikä luonnollisesti on kovaa treenaamista, mutta se on eri tavalla kovaa treenaamista. Podas näkökannasta se on aika löysää treenaamista, vaikka omalla tavalla äärimmäisen haastavaa. Mutta sen kaiken volyymin, intensiteetin ja sen fiiliksen puolesta, mikä kropassa on, niin se on vähän semmoista löysää. Sitten tuli tuossa yksi sali perustettua Helsinkiin. Itse siitäkään en ole tänne vielä mitään esittelyvideo tehnyt, pitäisi sekin varmaan tehdä. Kaikki aikana, olkoon se vaikka ensi video. Niin sanotaanko siinä meni muutama kuukausi, kun fokus oli hyvin poissa podaamisesta. Mä treenasin joka viikko 3-4 kertaa. Söin ihan miten sattui, eli se oli se kaikista pahin. Ja kyllähän te tiedätte, kun syödään miten sattuu ja treenataan puolivaloilla ja keskitytään johonkin muuhun, niin siinä helposti käy sille, että se kunto vähän löystyy ja pehmenee ja ei ehkä lopputulos ole ehkä se ihan mitä sitten haetaan. Niin tämän 4 viikon prokkiksen idea on nytten aloittaa ns. Puhtaalta pöydältä, eli siistetään kuntoa. Ja sen jälkeen lähdetään taas rakentamaan fysiikkaa mieluisampaan suuntaan, eli isommaksi. Mutta mä oon aina suositellut muutenkin asiakkaille, jos on vähän ylimääräistä, älkää lähtekö siihen rakentamaan lisää päälle ylimääräistä. Koska se on auttamaton fakta, että kun mennään massakaudelle, sitä pehmeitä tulee vähän. Sitä ei haluta paljon, mutta se tulee pakostikin vähän. Ja jos sä oot jo vähän pehmeä, niin älä sen pehmeen päälle lähde tekemään lisää pehmeitä, vaan siivoo pöytä puhtaaksi. Eli suomeksi sanottuna polta ylimääräiset rasvat pois. Suosittelen miehille sinne epaattista rallaa alle 10% se kunto rasvaprosentin osalta. Ja sit siitä lähdetään pitkäjänteisesti maltilla tosi iisisti nostamaan painoa, rakentamaan lihasmassa ja pyritään pitämään tietysti kunto aina mahdollisimman siistin. Niin, nyt on meikäläisen vuoro lähteä laihikselle. Ja tehdään tämmönen ihmiskoe, kuinka paljon on mahdollista 4 viikon aikana tiivistyä. Ja nyt ei puhuta mistään nälkädietistä, eli poltetaan lihakset samalla, vaan pidetään lihasmassa, yritetään jopa kehittyä lihasmassa osalta ja poltetaan rasvat pois. Niin tervetuloa seuraamaan 4 viikon reissua, miten nopeasti saa rasvat poltettua pois päälle.
tänään ensimmäinen treeni Timon kanssa, mä tässä oottelen PTV Gymin Respossa. Juodaan kahvit, tehdään sotasuunnitelma, minkälaisella setillä lähdetään tästä eteenpäin vääntämään ja sitten me lähdetään vääntämään. Tänään ei ollut pahvimukeja, niin tänään vedetään nimikko seikkereistä. Vedäks me PTV Gymissä näitä testorginaa vai? Nyt saat päättää kumpi niinku tuntuu sun mielestä paremmilta vaihtoehdolta. Saattaa itse kehu vähän haista, mutta onpa äärimmäisen hyvää kahvia. Älä tule saalle suunnitelmaa. Eikö mä vähän voin laittaa? Ihan tosi nopeasti. Ihan miksi. No, tehtiin vähän treenisuunnitelmaa tossa, noin vähän semmonen karkea setti. Lähinnä treenijaosta, ei niinkään ohjelmasta. Ja suunnittelumestareina Testo Timo ja VT Batanen. No. Me ei ole pitkään aikaa reenattu kimmassa. Okei, sillä aktiivisesti. No sillä aktiivisesti, niin mun kisojen jälkeen. Laskepas niin kuin nopeasti, miten pitkä aika siitä on. 5-4 kuukautta. Joo. 4-5 kuukautta. Mutta kyllä me se voimajakso reenattiin kimpassa, mutta me tehtiin ihan eri juttuja. Aivan, niin, mutta niin. Nyt viimeiset tuossa no... Että tavallaan samalla ohjelmalla tehtäisiin. Niin, mutta viimeiset 1,5 kuukautta varmaan. Niin ei olla reenattu juuri ollenkaan. Niin. Tuossa oli vähän kaikkea. Timolla oli vähän kaikkea rakkausjuttuja ja mulla oli sitten rakennusjuttuja. Nyt alkaa kehityskausi. No, meinasitko kehittyä? No joo, mä just meinasin sanoa, että on tullut semmoinen fiilis, että uusi kausi alkoi tänään aamulla. Että oli toi kesäkausi, oli sitä ennen ollut kisakausi ja nyt tulee taas... Mikä tää kausi on sitten? Tää on Lihaksen rakennuskausi. Let's get big or kuolla yrittäessä. Luultavasti. Okei, eli jalkareenilla aloitetaan. Mulla on ollut tässä viimeiset 4-5 päivää vähän flunssaa. Ei todellakaan vielä sille ihan täysin tervehtynyt oloni. Mut kuitenkin silleen, että uskaltaa tehdä treenin. Nyt menee kyllä pikkasen sille veitsen terällä, mutta en suosittele. Mut kerran tultiin salille ja tässä alkoi reenaamaan, niin reenataan nyt jollain tapaa. Tehdään ihan peruskyykkyä, takakyykkyä. Ja tänään me jätään aavistuksen varaa, aika paljonkin varaa noihin. Niin, ei saa mitään sydänlihaksen tulehusta. 180 kiloa, 2 sarjaa, 6-8 väliin. Tarkasti puristellen, eli oikeasti hyvällä tekniikalla ja tuntumalla. Oh yeah, ensimmäinen kova treeni taas pitkästä aikaa alla ja sitä just tossa Timon kanssa nauraskeltiin, että nyt oikeesti tuntuu siltä semmonen uusi minä, uusi elämä hommalta. Tossa molemmilla oli semmoista perseilyä pidemmän aikaa, useamman kuukauden. Molemmat treenattiin ja niin, mut se totinen tekeminen tai se oikeesti kunnon tekeminen niin ei ollut läsnä kummankaan elämässä, niin nyt tuntuu tosi hyvältä taas pitkästä aikaa reenata Porvoon salilla, omalla rakkaalla kotisalilla ja Timon kanssa ja taas tommoista niinku hyvää tekemistä. Nenää vähän dukossa, mutta toivottavasti tuokin tuosta häipyy pois ja sallii taas semmoisen kovan revittelyn. Tehdään semmonen aika jyrkkä 4 viikon dietti. Saankin tää nenää dukossa. Ja joka viikolla putoo hiilarimäärä, energiamäärä, vaikkei sille olisi edes tarvetta, mutta tää tehdään aggressiivisesti tää 4 viikkoa. Ja moni miettii, että onko se mitään järkeä sinähän polttaa lihaksi. Mä sanon tommos 4 viikon dietissä. Ei kerkeä tapahtuu vielä lihasmassa osalta mitään katoamista, vaikka se tekis melko jyrkästi, kunhan pitää sitten treenaamisen järkevällä tasolla. Et 4 viikkoa pystyy ottamaan hyvin aggressiivisesti pidempiä diettejä, en lähtisi toteuttamaan tolla tavalla
koska siellä saatetaan ja sulattaa sitä lihasmassa. Tuommoinen lyhyt ja ytimekäs dietti, niin sen voi ottaa melko rajusti. Joten katsotaan, kuinka paljon pystyy tiivistämään kroppaa seuraavaan 4 viikon aikana. Kaikissa yksinkertaisuudessa meikäläisen diettisafkat on raajuusto pienissä määrin, kaurahiutaleet vähän isommissa määrin, broileri, puuron kylkeä aina pikkasen piristämään vatelmasoppaa. Ei ole niinkään suositeltavaa, mutta pieni piriste diettiä. Paljon kananmunia, lähinnä valkuaisia. Ja sitten luonnon omia vihamiineja, mustikoita. Sitten on tietysti vihanneksia, kurkkuu, tomaattia, mutta siinäpä toi pääsääntöisesti meikäläisen diettisafkat on. Yksinkertainen, se on toimivaa ja se on kaunista. Se on helppoa. No joo, unohtihan siitä vielä yksi aines. Eli riisi totta kai kuuluu sitten kanan kaverin aina aterioihin. Mut tossapa. Itse tottunut aina tommoseen hyvin yksinkertaiseen tyyliin. Toki asiakkaalle teen monesti huomattavasti monipuolisempia, koska kaikista ei ole ehkä niin yksinkertaisen ja tylsän ruokavalion noudattamiseen. Nyt treenin jälkeen niin laitetaan porisemaan kananmunia, puurot tulille, raajuustot sekkaan ja marjoja päälle. Siinäpä se meikäläisen aamupala tälle päivää. Valmistukaa. Mä otin pienet päiväunet tossa, ne on aika niin mahdottomasti ramasemaan ja nyt on pikku ruoanteko hetki ja sitten mä lähden tuonne Helsingin Pitäjänmäelle päin, niin tuonne toiselle salille respaan. Mutta tää oli ensimmäinen jakso, startti tälle meikäläisen diettiprokkikselle. Heittäkää arvauksia kommenttikenttään, kuinka paljon tulee seuraavan tasan 4 viikon aikana pudottamaan painoa. Mä ite veikkaisin, että noin 8-10 kiloa. Ja nyt vaan arvutellaan sitä kokonaiskilomäärää, eli siis todennäköisesti rasvan määrähän ei ole noin paljon, mutta lähtee niin paljon nestettä tämmöisestä pullakunnosta, niin mä veikkaan, että se on 8-10 kilon välissä tää ensimmäinen 4 viikkoa. Heittäkää arvauksia ja voidaan arvoa lähimmäksi veikanneille tai oikein veikanneille tai oikein veikanneiden kesken, niin arvotaan jotain. En tiedä vielä mitä. Olkoot vaikka joku vaate tai lippis tai sanotaanko mitä se voittaja ikinä haluakaan esimerkiksi verkkokaupasta tilata, niin pistetään joku semmonen palkinto. Eli arvaa seuraavan 4 viikon ajan pudotettava paino ja voita jotain. Everybody wanna be a bodybuilder, but nobody wanna lift no heavy ass weight.